Heipä hei! Täällä taas neuleita ja sivuja. Nythän on koulut alkanut täällä meillä päin. Viime viikolla alkoi jo Etelä-Suomessa, mutta meillä vasta näin myöhempään. Mulla olisi tässä nyt sitten urakka laittaa näihin Sitaan vuosikalenteriin ja sitten tähän mun työ- kautta opiskelukalenteriin niin lasten lukujärjestykset ylös, että sitten muistas, että mihinkä aikaa hyö tulee koulusta. Tässä nyt eka ajattelin laittaa ihan tämän viikko 42. On ollut mulla tapana aina vetää viikot, lomaviikot tähän ylös, niin paremmin muistaa. Eli mä laitan ihan reilusti viikon tälleen viivaan turkoosilla. Turkoosi on jotenkin minulle tullut semmonen, että se on loman väri. Samoitenhan se pitää nyt tähän toiseenkin kalenteriin laittaa. Viikko 42. Mistäpäs se nyt löytyy sitten? 3. Tässähän tuo on 42 viikko. Jep. Mehän käytiin ostaa koulutarvikkeita ihan urakalla tuossa loman lopussa. Eri paikoista käytiin ensin kahtelemassa joka paikkaa ja sitten ostamassakin tietty niitä. Ja sitten kun 2 lapselle ostaa, niin kyllähän sitä vaan aika iso kasa sitä ostosta syntyy. Katsotaanhan tähän väliin, että mitä me saatiin aikaiseksi. No niin, katsotaan mitä me saatiin aikaiseksi meidän koulutarvikeostosreissulla. Eli 2 menee yläasteelle, niin tarvitaan paljon kaikenlaista. Ostettiin tämmöiset kulmalukkokansiot. Tää on ihan muovia, että kestää paremmin. Katsottiin kyllä pahvisiakin kansioita, mutta kun nehän ei taho kestää. Toinen valitsi persikan värinen ja toinen sitten tällaisen vähän violettisävyisen. Sitten me ostettiin läjä tällaisia muistikirjoja. Ihan sitä varten, että voi tunnilla kirjoitella näihin. Tai sitten jos on muuta välituntiasiaa, niin voi kirjoitella muistiin, mitä haluaa koulupäivästä kirjoitella. Ainakin mun 2. se tuntuu olevan hyvin tärkeää ja mä kannustan kyllä lapsia tekemään muistiinpanoja. Se ohjaa sitten aikuisuutta kohti hirveän hyvin. Eli tällainen kasa nyt kyllä tästä ehkä puoli vuotta, vuosi riittää. Sitten koulut antaa ainakin täällä meillä päin hyvin huonosti mitään värikyniä käyttöön, niin ostettiin tällaiset 24 kappaletta värikyniä. Nämä on vähän semmoiset pehmeämmät, että helposti tulee väriä ja kauniit sävyt on näissä. Tuollapa näköjään terotinkin mukana.
Sitten on jo tuota kalenteriajatusta viljelty näille yläluokkalaisille, niin tämmöiset kalenterit ostettiin. Tämä toisen Life Planner Feel Good on Burden kalenteri. Tämä on nyt jo alkanut. Täällä on vähän tällaisia, että ei ihan kaikkea voi näyttää, kun on tehnyt jo tänne merkintöjä, mutta tällainen viikkonäkymä on ja sitten on tätä muistiinpanotilaa tässä. Aika kivasti. Välillä on jotain tämmöisiä mukavia neuvoja täällä kalenterissa. Tässä ei ole siis kuukausinäkymiä. Tuolla alussa on vuosinäkymä, mutta mä en voi sitä näyttää, kun siellä on jo merkintöjä. Sitten lopussa on ihan muistiinpanotilaa. Sitten toiselle oli Ajaston Feel Good-kalenteri. Tämä nyt ei ole vielä kerinyt alkaa, niin tätä voi vähän tässä näyttää. Tässä on vuodeksi vuosinäkymää. Taitaa olla 8 vuodeksi. Sitten tämän näköinen on viikkonäkymä. Täällä on näitä Feel Good-juttuja, omia merkintöjä ja päiväkohtaisia merkintöjä on täällä. Ja tässä on myös tämmöinen kuukausisivu ja täällä voi edellisen kuukauden yhteenvedon näköjään tehdä. Ja täällä lopussa oli muistaakseni, missä asti se nyt onkaan, täällä oli nimipäiväkalentereita on, sitten on syntymäpäiviä voi laittaa, kurssiseuranta on jo tämä ikäiselle tosi tärkeää. Budjettiseuranta, no sitä en tiedä vielä tarviiko tehdä, mutta voidaan siihen kirjoittaa muuta. Sitten on kirja, elokuvia, sarjoja ja sitten on paljon tällaista muistiinpanoa. Täällä on lukkareita täällä takana. Heilläkinhän on nyt 4 vaihtuvaa lukujärjestystä vuoden mittaan, niin riittää. Ja onpa tarrojakin. Ja sitten kiva tasku, minne voi laittaa tavaroita. Tosi hyvät käytännölliset kalenterit. Löydettiin 1 penaali, toista ei vielä löydetty. Sitten löydettiin tommoset reppukoristeet. Aiotaan kyllä etsiä vielä toisetkin reppukoristeet, koska pitää olla tunnistettavissa reput, kun on kuitenkin isompi koulu. Sitten otettiin pari liimaputkiloa. Saksia otettiin. Tällaiset kunnolliset lyijytäytekynät. Nämä on ollut heillä kotikäytössäkin, niin nyt on kouluunkin. Sitten lyijykyniähän pitää aina olla. Niitäkin aika vähän nykyisin tulee tuolta koulusta. Molemmille tällaiset ohutkärkiset tussit, millä voi sitten tehdä merkintöjä koulukirjoihin. Tällaiset pyyhekumit. Nämä on aika kätevät, kun tästä siirtää tätä, niin tuo pyyhekumi menee piiloon, niin se ei mene likaiseksi repussa. Vähän siirrän näitä tonne päin. Sitten yliviivaustussit. Tästä he kuulemma jakavat, että toinen saa 2 väriä ja toinen ottaa toiset 2 väriä. Pyyhekumia ja ottavat kanssa. Jakavat siis paketin. Sitten me tykätään hirveästi Lecamin tuotteista. Lecamilta löytyi myös tällaiset siirrettävät pyyhekumijutut. Aivan ihanat hunajan alle. Tuo oli väärinpäin tuo nallukka. Ihanat. Ja tämmöiset kivat hunajan alle viivottimet löytyi. Aivan ihanat. Lecamilta löytyi myös näitä tämmöisiä muistilappuja, että voi laittaa kirjaa, missä sivulla ollaan, niin löytää sitten sen. Sittenhän me löydettiin Lecamilta myös tällainen perhoskynä ja pingviinikynä. Nämä on pyyhittäviä kyniä. Lecamilta löytyi myöskin tällaiset kanssa pyyhittävät kynät. Siinä taitaa olla Bambi ja orava. Aivan ihania.
Faber-Castellin pyyhekumit. Tällaiset heillä oli viimekin vuonna. Ja on muuten tosi hyvät pyyhekumit. Olikos nämäkin Lecamin lyijykynät? Me ollaan siis ihan oikeasti Lecamivanneja. Joka kohtaan löytyy Lecamituotteita. Taisi olla nämäkin. Oliko nämä nyt kapyparat vai eikö nämä on jotkut leipäkumit vai leivoskumit? Jotkut sellaiset. Sitten, mikä on todettu hyväksi jo monena vuonna, että Penalissa on tällaiset ohutkärkiset tussit ja paksukärkiset tussit. Aina huomiomerkintöjä, mitä hän niillä tekeekään. Faber-Castellin kynät on ollut vuodesta toiseen sellaiset, että terottuvat hyvin, kestävät hyvin, eivät mene niin kuin murene tai että ei pystyisi terottamaan. Niin löytyy hyvät kynät. Tässä oli sitten, nyt en muista mikä sarja, enkä saa tuosta selvääkään. Onko tuo joku Coloring joku sarja tää on? Nämä taitaa olla, onko nämä alpakoita vai laamoja? Aika ihanat. Näyttäisi olevan pyyhittävät, kun on täällä päässä tämmöiset, millä voi pyyhkiä. Valkoiset tussit on kanssa. Nämä on näitä Pentelin Milky Way tusseja. Näitä meillä on ollut kotonakin. Sekä mulla että lapsilla. Näillä on hyvä aina korostaa piirustuksiin semmoisia valkoisia alueita. Ja sitten ihan hemmottelua varten tämmöisiä miffytarroja. Ja tässä on vielä pieni pätkä täydennystä näihin koulutarvikkeisiin. On pyyhittäviä kyniä, vihkoja, highlightereita. Nämä on myös pyyhittäviä kyniä. No kontaktimuovia tietenkin, miten me unohdettiin se ostaa. Ja sitten toiselle tytölle vielä penaali. No niin, eli aikamoinen määrähän siellä kaikenlaista koulutarviketta tarvitaan, kun on 2 lasta koulussa. Sitten mä palaan näihin Sitan kalentereihin. Eli näissähän on nämä laatikot kivasti aina tähän laitettu, mihin voi tehdä muistiinpanoja. Musta tämä on hirmu hyvän mallinen, koska sä voit itse suunnitella tämän tähän, eikä sulla ole sellaista valmista kelloaikataulua. Tälleen kun mä aloitan lukuvuoden, niin mä pistän tähän ekalle täydelle viikolle aina nämä kellonajat, jotta mä sit opin laittaa ton lukujärjestyksen tähän kalenteriin. Ja Frikson peneillä käytän tuota. Nämä on sitten Staedtlerin, näkyyköhän se, Staedtlerin Tripulus Finelinereita, mitä mä käytän niin kuin viivaamiseen. Eli maanantaissa näyttäisi tytöillä alkavan koulu 9. Tiistaina keskiviikkona ja torstaina alkaa jo 8. Pannaan viiva sinne. Ja perjantaina sitten 10. Ja koulusta tytöt pääsee maanantaina 2. Eipäs kun 3. Nyt tuo viiva täytyy ottaa pois tuosta. Tiistaina ja keskiviikkona 2. Torstaina ja perjantaina kans 3. Täytyy korjata nyt tuo heti alkuun. Tällaista se on lukuvuoden aloitus, että ei mene heti ihan perille nämä ajat. Onneksi on näitä tämmöisiä valkoista korjausnauhaa. Pannaanhan siihen nyt lyijykynällä viiva. Noin. Tälleesti mä merkkaan aina
kalenteriin nämä koululaisten ajat ja että väri on turkoosi, koska sitä lukuvuosikalenterin väri on turkoosi. Tytöt kun on koulussa, niin se on tavallaan sitä mun työ- ja opiskeluaikaa, milloin mä voin käyttää sitä mulle tärkeisiin juttuihin. Ja tarrojakin mä oon nyt sit hommannut ihan urakalla suorastaan. Ostin tarrakansion. Täällä on ihan kaikenlaista. Täällä oli kesällä Design Pop-up myymälä ja siellä oli muun muassa musta kissa. Ja tosiaan näitä tarroja on nyt kaikenlaista. On suomalaisesta hommannut ja jotakin utuliinia ja itse tulostettua. Korttejakin on ja tällaisia söpöjä tarroja. Että tähän koulun alkuun nyt tietysti sopisi hyvin varmaan joku sinertävä tarra. Mä tykkään kukkatarroista. Taidan laittaa täältä sen kukaan. Toi kansi on tonne. Jotenkin tällainen. Mitenkäs päin mä laittaisin? Mä taidan ottaa tän kukaan tästä. Tuonne laittaa. Kukkatarrat on niin kauniita ja kun nämä sävyt on myös niin ihania. Ja tosiaan siellä kesällä oli kaikenlaisia suomalaisia käsityömyyjien tuotteita siellä Design-kulman pop-upissa. Ostin myös utuliinin ja pikkupaperin tarroja, kun musta nämä vaan oli niin ihania, kun mä ajattelin, että tollaiset auringonkukat, mitä meillä on pihalla itselläkin, niin menee ihanasti syksyyn. Ja nämä utuliinin lemmikit on sit vaan niin ihania. Ja väritkin käy kauniisti. Mä taidan nyt laittaa tästä tämmösen lemmikin tonne noin. Jep, tästä se vuosi taas lähtee käyntiin ja kalenterit on siinä vuodessa hyvänä apuna. Mä oikeasti en tulisi toimeen ilman paperikalentereita. Mun mielestä puhelimessa on kyllä digitaalinen puhelimen kalenteri, mutta mä katon siitä tärkeimmät jutut, mutta kyllä mä tänne paperikalenteriin sit merkkaan ne kaikki asiat, mitä minäkin päivänä pitää muistaa. Tällainen oli tää meidän Back to School 2 tällä kertaa ja palataanpa pian vähän muiden videoiden pariin. Kiitos kun katsoit videon, laita kanava tilaukseen ja nähdään seuraavalla videolla. Heippa!